Minun on usein aika vaikea suhtautua maailmaan. Vielä useammin minulla on hyvin vaikea suhtautua itseeni. Olen kyyninen maailmaa ja muita ihmisiä kohtaan ja erityisen negatiivinen itseäni kohtaan. Siksi joskus on tarpeen parantaa itsetuntoaan sillä ainoalla tavalla, joka on taattua. Jos on ajatuksia omasta huonoudesta, tyhmyydestä ja pahuudesta, niin sen kun menee internettiin ja katsoo sitten ihmisiä evidentialistisesti ja sitten vertailee. Viimeistään tässä vaiheessa sitä tajuaa, että jos joskus 1990-luvulla kauhisteltiin uutisia, kun ne antavat niin negatiivisen kuvan maailmasta, niin nykyään uutisten saaminen on tila, jota haikaillaan, johon halutaan palata kaiken maailman somemekastelun ja valeuutisten maailmoista. Tämä kaikki tietenkin muistuttaa, että olen kauhea, olenhan myös internetissä. Mutta samalla se muistuttaa myös siitä, että en ole kauhea sellaisella spesifillä tavalla, joka ilmenee vaikkapa viitenä peräkkäisenä huutomerkkinä lauseen jälkeen, saati kolmen peräkkäisen sulkumerkin käyttöpakkona, siis muussa kuin matemaattisissa yhteyksissä. Myös tietysti poliitikkojen katsominen monesti ilahduttaa mieltäni, koska heidän kohdallaan meno ei ole paljon korkeatasoisempaa tai loogisempaa kuin tuolla netin syövereissä. Mutta poliitikkojen seuraamista ei pidetä nolojen tyyppien tekemänä alaspäin lyömisenä. Jos seuraat fringepiirejä ja haukut niitä, niin saat usein kuulla, että vähänkö tämmöinen on kauheaa, kun tässä tällaista ylemmyysasemaa käytetään jonkun marginaalisen hullun naureskelemiseen. Mutta jos katsoo politiikkaa ja seuraa sitä, niin sitä pidetään ylettömän tärkeänä, jopa ylevänä toimintana. Monelle sivistys on sitä, että seuraa aikaansa, ja monelle ajan seuraaminen on sitä, että ottaa osaa sen päivän somekohuun, unohtaen sen, mitä on tapahtunut viime viikolla. Ja tämä kyllä kieltämättä parantaa itsetuntoa, niin sillä katsoessani kansakunnan kermaa saatan törmätä tilanteeseen, jossa lähtökohtana on se, että presidentti sanoo, että yhteiskunnassamme on havaittavissa merkkejä siitä, että antisemitismi ja rasismi pyrkivät nostamaan päätä, ja että miten tämän ongelman torjunnassa on oltava päättäväinen, ja miten rasismi ja antisemitismi eivät ansaitse mitään jalansijaa yhteiskunnassamme. Ja se saa automaattisen reaktion perussuomalaisilta. Mikä on erikoista? Koska olen aina luullut, että perussuomalaiset pahastuvat siitä, että heitä aina kutsutaan natseiksi, mutta tässä käy enemmän ja enemmän niin, että jos joku torjuu natsismia mainitsematta perussuomalaisia, niin sen perussuomalaisen käsi kohoaa asentoon, joka ei ole natsitervehdys, vaan sen kanssa täysin identtinen roomalainen tervehdys. Ja miten hän ei ole natsi, vaan sen kanssa ihan identtinen etnonationalisti. Ja ilmoittaa nyt sitten, että heitä niin kovasti rajoitetaan. Ehkä ongelma onkin se, että aina kun haukutaan natseja, perussuomalaiset ilmoittautuvat. Ja tällöin ongelma on yhä vähemmän ja vähemmän se, että aina kun joku ilmoittaa olevansa perussuomalainen, heitä syytetään natseiksi liioitellusti. Mutta tietysti, no, mitä muuta voi odottaa semmoiselta viiteryhmältä, jonka tuntomerkkinä on se, että virallisesti siellä sanotaan, että Halla-ahon persoona on vaikuttanut puolueen suosion kasvuun, sillä hänen rauhallinen ja tarkasti argumentoiva tyylinsä miellyttää monia. Ja sitten kun katsoo tätä hänen ilmituloaan, niin eihän sieltä nyt mitään kauhean kaunista löydy. Mutta hyvä mieli tästä tulee minulle, mutta ei paras mieli. Paras mieli minulle tulee, kun katson uskovaisia, sillä uskovaiset korostavat, että uskonto on tärkeä, jopa yhteiskunnan liima. Siinä mielessä uskontoa asetetaan vähän niin kuin puoliväkisin jopa merkittävämpään asemaan kuin korkeita poliitikkoja. Ja samalla he korostavat, että he ovat objektiivisen moraalin asialla, ja tämä tietysti
ei voi näyttäytyä millään muulla tavalla kuin sillä, että he todella ovat korkeaselkäisen suoraselkäisiä verrattuna kaikkiin muihin. Sillä kun heitä kuuntelee, niin kuulee väitelauseita siitä, miten tärkeä tämä heidän asiansa on. Ja vielä tätäkin enemmän kuulee siitä, miten he ajavat objektiivista moraalia, joka on pysyvä tänään, eilen, huomenna ja aina. Ja sitten samalla he korostavat myöskin, että jos on heidän kanssaan erimielinen, niin sitten avaa oven nihilismille ja arvotyhjiölle ja yhteiskunnan romahtamiselle. Ja sitten kaikki myös käytännössä käyttäytyvät julmasti ja tämä johtaa sitten jopa yhteiskunnan tuhoutumiseen tai vähintään siihen, että me tuhoamme toisemme ja ryhdymme murhaamaan muita ja muuta vastaavaa kauheushirveyttä. Tämä alkaa yhdet darwinistiset verikäkkerit siinä, jos ei niin kuin pidetä kristillistä yhteiskuntaa kasassa. Mutta sitten samalla kun heitä kuulee, niin se mitä sieltä itse asiassa vielä useammin kuullaan on se, että he selittelevät, miten heidän ilmituleva toimintansa on vain kulttuurirelativistista ajan hengen tuotosta ja että pitää siirtyä eteenpäin puhumaan siitä objektiivisesta moraalista ilmeisesti. Tästä hyväksi esimerkiksi nostan tämän Leevi Launosen, joka halusi koota nostalgian nälkäisiä, suunnilleen mun ikäisiä helluntailaisia yhteen. Sinne kutsuttiin ihmisiä, jotka ovat olleet helluntai-seurakunnan jäseniä tai liitoksissa näihin piireihin. Ja sitten ajattelivat, että olisi miellyttävää muistella positiivisessa sävyssä nuoruuden kokemuksia. Ja Launonen pyysi tämän ryhmän postauksessa, että retroryhmässä jaettaisiin positiivisia helluntaiherätykseen liittyviä muistoja. Mutta kuitenkin sitten, kun tätä ryhmää seuraa, niin siellä tapahtuu se, mikä helluntalaisten kohdalla väistämättä tapahtuu. Eli entiset ja nykyiset helluntaliikkeen jäsenet, jotka ovat juuri tuon nostalgiapiikin piirissä, ovat sitten intoutuneet jakamaan kokemuksiaan hengellisestä väkivallasta, joiden ytimessä on nimenomaan se, miten helluntai-seurakunta kohtelee omiaan. Esille nousevat kokemukset helvetillä pelottelusta, miten on tiukat rajat pukeutumisesta, saatanapanikoinnista, ulkonäön suhteen perustuvista vaateista. Sitten on leimattu rockmusiikki, populaarimusiikki, muuta musiikkia, kaikkea muuta vastaavaa nuorisokulttuuria. Ja samoin siellä nousee myöskin se, että kun on tämmöinen lakihenkinen tulkinta kristinuskosta, niin siinä on hyvin tämmöinen tuomitseva sävy. Launosen oma kannanotto tähän on hyvin helluntai-seurakuntalainen. Se on pseudokannustava ja se alkaa sillä, että hän itse asiassa haluaa, että hänestä on hyvä, että tällaista raskaista asioista puhutaan, mutta hän ei voi olla jatkamatta tätä moitteella. Eli hän sanoo, että samalla tietysti toivoisi, että nämä traumaattiset hengelliset kokemukset eivät jäisi riippakiviksi ja esteiksi koko loppuelämäksi, ja että niihin löytyisi kypsempi, tiedostavampi ja terveempi suhde. Tätä voi vielä jotenkin nähdä siten, että jos ajattelee, että olisi parempi, että ihminen pääsee pois traumoistaan vaikka terapian avulla, mutta tämä pahenee, koska hän sanoo myös seuraavan. Joskus olen yllättynyt kuitenkin siitä, kuinka lapsellisesti ja epäkypsästi pitkälle opiskelleetkin ex-nuoret saattavat suhtautua oman nuoruutensa hengelliseen yhteisöön ja sen keskellä saatuihin kokemuksiin. He näyttävät usein unohtavan, että aikakausia on arvioitava niiden yleistä yhteiskunnallista vasten, ja että myös heidän vanhempansa ovat olleet oman aikakautensa lapsia. Hän ei jotenkin sitten osaa käsitellä saamansa kritiikkiä siten, että hän arvioisi sitä tämän saman hänen itsensä opettaman mallin mukaan, jolloin hän ymmärtäisi, että kun heijastetaan helluntai-seurakuntalaisten parissa yleistä, jopa institutionalisoitua toimintaa, tuossa nostalgoidussa 90-luvulla esimerkiksi, ja sitten tämän kritiikin asettaa nykyyhteiskuntaa vasten, tiedostaen, että nämä kriitikot ovat nykyyhteiskunnan tuotoksia, niin silloin nämä moittijat ovat oman aikakautensa lapsia, ja tällaista kritiikkiä ei voi sitten vain ohittaa syrjään tai irrelevanttisoida, tai pitää jonain humpuukina, ei, se on täysin ymmärrettävää. On mielenkiintoista, että hän ei lähde tähän tiehen, koska sitten hän joutuisi tietysti suhtautumaan siihen hengelliseen väkivaltaan kenties pikkasen toisella tavalla, koska
sitten kun hän suhtautuu näihin kriitikoihin, niin sitten samalla lailla tietysti muut aivan ymmärrettävästi reagoivat myös oman aikansa tuotoksiin silloin, kun se sisältää hengellistä väkivaltaa helluntai-seurakunnan puolelta. Ja tässä ilmapiirissä uhrin syyllistäminen voisi muuttua aika vaikeaksi. Empatia, kun on semmoinen jännä tunne, että se sammuttaa tämmöiset retoriset temput. Esimerkiksi voidaan tajuta, että ISIS oli aikansa kulttuurisen kontekstinsa tuotos, ja se ei silti lakkaa sitä, että objektiivisen moraalin avulla on paikka ihmisperseissä tuo toiminta. Ja tavallaan ylipäätään tämä ajatus siitä, että helluntai-yhteisö elää jossain ajassa, ei sovi lainkaan yhteisen kanssa, että kristillinen yhteisö on linkki ikuiseen muuttumattoman objektiiviseen moraaliin, ja että kaikilla muilla vaan mielipiteet vaihtuu niin kuin tuuliviiri jonkun muotin ilmiön mukana, mutta meidän uskonto tarjoaa jotain ikuista ja pysyvää. Sä et voi samalla tarjota ikuista ja pysyvää moraalia, joka ilmenee käytännössä ja ylläpitää meidän yhteiskunnan hyväksi havaittuja pysyviä tukipilareita ja saman aikaan selittää, että miten no, meidän tämä koko mekalointi ja muu toiminta, mitä meidän instituutio tekee, niin on kaikki paha juttu, kaikki mitä me tehdään on niin kuin katsottava tällaisessa ajan hengen tuotoksena. Ja tämä tietysti on kiinnostava myös siinä mielessä, että asioita tietysti sitten selitetään myös siten, että asioita tapahtuu muuallakin. Ja tämä on todella mielenkiintoinen, koska tässä samanaikaisesti selitetään, että jo helluntai-seurakunnan nämä aikaisemmat virheet on sellaiset, että ne täytyy lakaista maton alle ja pois, koska ne ovat ajan tuotoksia. Ja tässä paitsi selitetään, että miksi meidän täytyy olla armeliaita näitä menneisyyden ihmisiä kohtaan, niin siinä samalla on vähän sellainen implikaatio tai vihjailu, että nämä ongelmat on poistuneet ja mitään ongelmia ei sitten enää ole. Mutta tässä nyt sitten saman aikaan sitten nostetaan esiin sellaista tematiikkaa, että jos asioita tapahtuu muuallakin, niin sittenhän se on pysyvä ongelma, jolle ei voida tehdä mitään, jolloin helluntai-seurakunta on samanlaisissa ongelmissa kuin vaikka jalkapalloseurat. Ja sen jälkeenhän me ei voida tavallaan enää puhua siitä, että me ollaan korjattu nämä meidän aikaisemmat jutut, ja ne olisi jotain tämmöistä ajanhenkeä, joka on ajan hetkenä A olemassa ja ajan hetkellä B ei enää ole olemassa. Että jos se ei olekaan ajan hengen mukaista, vaan se on pysyvä ongelma, joka korkeintaan muuttaa muotoa, niin sittenhän me ei tavallaan päästä pakoon siitä ajatuksesta, että helluntai-seurakunta tällä hetkellä tekee sitä ihan samaa. Ja tämä on se ongelma, koska ne on aika kamalia ne tarinat, mitä ne kertoo. Että jos se on todella jotain, joka vaan, niin kuin, jota vaan tapahtuu kaikkialla, niin että sille ei voi tehdä yhtään mitään, niin ai, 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 ai. Ja mielenkiintoinen asia on sekin, että jos uskonnoissa tapahtuvat asiat on jotenkin identtisiä, vaikka sen kanssa, mitä tapahtuu jossain jalkapallon pelikerhoissa, niin koskaan ei ole ihan oikeasti löydetty, että jalkapalloliitossa olisi tämmöinen katolisen kirkon tyylinen pedofiilin piilottelurengas, jossa vältetään lapsiin sekaantuneiden pappien viemistä maalliseen oikeuteen, ja sen sijaan näitä on vaan piilotettu näitä tekoja, ja sitten nämä pastorit on siirretty toiseen. Sä et ole löytänyt missään jalkapallojengissä sitä, että siellä on jäänyt kiinni alaikäisiin sekaantujista joku tuomari tai mitä täällä nyt on, jotka ohjaa näitä coacheja tai muita vastaavia. Ei ole sitä, että tämä rikos torjutaan täysin ja sitten nämä coachit olisi siirretty vaikka toiseen kaupunkiin, jossa ne voisivat jatkaa touhujaan entiseen tyyliin ilman sitä kauheaa negatiivista mainetta ja muuta vastaavaa. Ja sitten mitä enemmän me mennään siitä, että jos me sanotaan, että kaikkialla nyt tapahtuu pahaa, niin se on hirveän tällainen epämääräinen. Niin sitten me ruvetaan katsomaan tarkasti yksityiskohtia, eli esimerkiksi niitä tarinoita, joita nämä entiset helluntainuoret kertoo. Niin on aika selvää, että joo, mitään ton tyyppisiä juttuja ei näy jalkapallokerhoissa, koska no jalkapallokerhot eivät esimerkiksi ole olleet mukana lietsomassa saatanapaniikkia. Siellä ei ole tosiaankaan ollut sitä, että jos sä kannatat koripalloa, niin sit sua on yritetty savustaa työpaikoista ja perheestä, tai sun joku harrastuksessa on haluttu väkisin nähdä saatanan palvonnaksi, ja siitä on tullut ongelmia. Itse asiassa tuon helluntalaisen ryhmän vuodatuksia lueskellessa ei voi olla havaitsematta, että no, siis just nämä on sellaisia juttuja, joita me ei kuulla mistään lentopallokerhoista. Et joo, sieltä löytyy ehkä pedofiili, mutta sieltä ei löydy sitä pedofiilin piilottelu muualle siirtämisrengasta, jossa tämä sama tyyppi pääsee toistamaan tätä toimintaa. Ja sama sitten tietysti
jalkapallokerhoissa voi löytää syrjintää ja kiusaamista, mutta se ei ole jotenkin semmoista organisoitua, yhtä laajasti levinnyttä vallankäytön ytimessä tapahtuvaa kuin saatanapaniikkiin tapahtuneet jutut. Ja tämä on tavallaan mielenkiintoinen juttu, koska tavallaan jalkapallokerhoissa ajanhenki on toinen kuin helluntai-seurakunnassa. Joku voi sanoa, että jalkapallokerhoissa on vähemmän keskiaikainen meininki, mutta keskiaika on väärä termi, vähemmän pimeä. Lisäksi näitä muita tapahtumia koskee se, että jos sä esimerkiksi joudut jalkapalloseurassa raiskatuksi ja oot siitä traumatisoitunut 20 vuoden päästä, niin yleisesti ottaen sinua kohdellaan annoksella sympatia. Helluntai-seurakunnassa sun pitäisi osata päästää irti menneestä ja kantaa haavat kypsästi kohti tulevaisuutta niin, että sinä olisit ehyt ihminen Jeesus Kristuksessa. Ainoastaan uskonnoissa ja helluntaalaisuuden tyyppisissä uskonnoissa erityisesti armo tarjoaa syylliselle pikaoikotien niin, että oikeastaan ainut, jolla voi olla ongelma, kun synti tapahtuu, on uhri, joka ei anna anteeksi ja käyttäydy täysin traumattomasti ja mallikelpoisesti tämän pahan teon jälkeen. Ja tämä menee just siihen, että helluntai-seurakunnassa, kuten aika monessa muussakin uskonnollisessa systeemissä, on tärkeää, että jos sä oot uhri, niin sä et ole oikeasti uhri. Sä olet joko marttyyri tai sä et ole marttyyri. Ja tämä tarkoittaa sitä, että sun täytyy joko olla marttyyri tai sun täytyy antaa anteeksi. Marttyyrinä sun roolis on se, että sä korostat ei-kristittyjen aliihmisyyttä. Miten muut ovat pahoja. Jos ei-helluntailainen tulee ja hakkaa helluntailaisen, helluntailaisen tulee kertoa tästä 40 vuotta tämän tapahtuman jälkeen uutisissa, koska tämä demonstroi, miten heidän uskonsa on vainottu, ja sitten heidän uskonsa saa ansaitsemansa sympatiaa ja asemaa ja kuuntelua ja muuta vastaavaa, ja miten tässä on marttyyri, joka on rohkea. Mutta jos sulle tapahtuu sama helluntai-piireissä, niin armo nyt kuuluu uskonveljen pariin niin, että oikeastaan ainut ongelma on se, että sä nyt oot jotenkin niinku traumatisoitunut. Että jos sä joudut hakatuksi, niin paras olisi, että sulle ei jää mitään traumaa siitä kaivelemaan päähän tai mitä aivovammaa tai solkkaamista, koska se voi haitata katujulistamista. Että jos sä rupeat lispaamaan, niin sä et vaan sit niinku Jeesukseen usko tarpeeksi tai luota ihme parannukseen, että se loppuu. Että älä puhu siitä, että mitä toi joku on sulle tehnyt. Niin älä traumatisoidu, ymmärrät, että sun täytyy olla nostalginen, muistele sen sijaan jotain kivaa kitararämpyttelijää, joka kierteli myös kouluissa kovasti saatana panikoimassa, mutta joka nykyään sitten selittelee jossain Yle haastatteluissa, miten no nyt ei koe sitä saatana paniikista puhumista kauhean relevantiksi, niin nyt kun tietää, että hänen paskapuheensa, mikä oli paskapuhetta, jos silloin on paskapuhetta, kaikkien muidenkin mielestä, ja nyt täytyisi niin ruveta kantaa vastuuta sanoista, niin sehän nyt ei tietysti helluntaalaiselle kelpaa, koska sillä ei saa marttyyrin kruunaa. Hän on helluntaalainen väärintekijä, niin hänen täytyisi olla vain yleisen armon kohde. Tai hän on kristillinen ja tekee pahaa, niin hänen täytyy olla yleisen armon kohde. On erikoista, että joku sanoo, että kaikkialla tapahtuu ja ajan henki, kun tosiasia on, että meidän miekkailujengi, jos keräisi esimerkiksi HEMA-kokoontumiseen, missä tulee monesta maasta monia ihmisiä, niin on suhteellisen varmaa, että jutut ei enimmäkseen keskity siihen, miten julmaa henkistä väkivaltaa on tullut harrastettua. Ja näin siis porukasta, jonka käsitys hauskanpidosta on se, että lyödään toista jättiläismäisillä miekolla kalloon. Hehe. Olisin mä sen voinut torjua. Jalkapallofanien kokoukset harvoin väistämättä ja erityisestä kriisinhallinnasta huolimatta johtaa siihen, että ruvetaan aina puhua siitä, että kuka on raiskannut ketäkin alaikäisenä. Ja tämä on se mielenkiintoinen juttu, joka on siitä hyvä, että kun tämän huomaa, niin voi huomata, että jopa Antti Tuisku voi tuottaa tiedostavaa, kehittävää ja humaania huippuviihdettä, joka itse asiassa tarttuu oikeisiin aktuaalisiin ongelmiin. Itsetunnolleni on tärkeää, että nämä tämmöiset helluntai-piirit on olemassa, mutta oikeastaan koko muu meidän yhteiskunta ei sitä tarvitse. Ja tässä on nyt oikeastaan vain kysymys siitä, että kuinka tärkeä mä oon yksilön. Ja mä itse sanoisin aika rohkeasti semmoisen hypoteesin, että en kovin.